Perjantai, tortilla päivä. Kyllä. Pikkusen jännästi kyllä nyt suli tässä tämä juusto mikroaalto uunissa. Reunoilta suli ihan hyvin. Mut sitten keskeltä vähän huonommin. No. Ei anneta sen häiritä meininkejä. Poppiksen habanero chili kastiketta. Ja täytteeksi juuston lisäksi tein eilen tämmöistä kinkkusalaattiahan tämä on. Siellä on kinkkua pilkottuna, omenaa, makaronia, makaryllia. Sitten suolakurkkua. Eipäs siellä nyt muuta taida ollakaan. Joo, siinäpä ne oli. Ja salaatin kastiketta, valkosipuli. Sellaista. Tämä kyllä toimii tortilloiden täytteenä vallan mainiosti. Meinisin eka, että jos tuossa vähän broiskua olisin paistellut ja muut mukavat höysteet siihen sitten, mutta tämä kyllä toimii myöskin. Noin. Hampaita joudutaan käyttämään hieman korkin aukaisemiseen. Sitten habis soosia. Noin. Kyllä muuten on tullut nyt muutamaan asiasta 36. Tässä parin kolmen viime vuorokauden aikana niin lunta ihan silleen kuhtalaisesti ja tulee parasta aikaa. Nyt on kyllä rykässyt lunta todellakin. Joo. Siitä pikku kuva. Noin. Ja sitten alkaa jännittävä hetki, kuulkaapas. Odottakaapas siinä. Minä netin ihmeellisestä maailmasta, tarkemmin YouTubesta, katsoin hieman, että mitenkä tortilla oikeaoppisesti taitellaan. Niin katsotaan nyt, että onnistuuko galeelta. Mä pahoin kyllä pelkään, että ei onnistu. Mut katsotaan. Oliko se näin? Taisi tulla nyt pikkusen liikaa kyllä täytettä. Sitten näin. Onkohan tämä nyt sinne päinkään? Jostain kumman syystä tämä ei ihan samalle näytä kuin siellä YouTubessa. No. On se nyt melkein. Sinne päin. Ei kun syömään. Toimii. Tämä antaa pientä semmoista hiitin tynkää. No kyllä tää nyt melkein on samanlainen
siis tämä taitteluhomma kuin siellä YouTuben ihmeellisessä maailmassakin. Ei tämä nyt ehkä ihan oikea oppisti ole tehty. Ei kai sillä nyt niin suurta merkitystä ole. Kyllä tämä nyt suurin piirtein tavarat sisällään pitää. Kyllä on erittäin hyvää. Joo, minä rupean tässä nyt syöpöttelemään. Täytyy vielä toinenkin tehdä. Ehkäpä kolmaskin. Hyvin kyllä toimii tortillan täytteenä tämmöinen itse tehty skinkkasalaatti. Jep. Toivottelen hyvää viikon loppua kaikille tasapuolisesti. Ja näin päin poikkeen. Näihin tortillamaisiin kuviin ja tunnelmiin. Morr. Jentes.